Mä ajattelin silloin, kun mä aloin säveltämään tätä oopperaa, että mä saan tämän valmiiksi maaliskuun 1. päivä. Eli mä oon nyt päivän myöhässä. Tämä on ollut hirveän pitkä tämä mun viimeinen taisto tämän oopperan kanssa. Tässä oopperassa on 2 tärkeää teemaa. Toinen on äitiys ja toinen sitten sota ja väkivalta meissä, meidän sisällä ja meidän ympärillä. Pari päivää sitten alkoi just sota, jota kaikki vastusti. Tietoisuus siitä tietenkin heijastuu tähän musiikkiin. Tässä eletään aika ennen sotaa, sodan aikana ja sodan jälkeen ja väkivalta, miten se meihin vaikuttaa. A 17-year-old young girl who's full of life and having to deal with how war shatters your life. Then she's dealing with becoming a rape victim. And then dealing with having a son and him finding out that his father was a rapist. My son Jonas betraying the young character who, wants to seek revenge and kill his father. Vasen käsi alkaa 4. Ja se oikea käsi alkaa 2. Do, re, do, da. Mikä intervalli? Malus famine, 6 rue Villebois-Mareuil. 6, c'est juste là un peu plus loin. 7, 9, 5, 6. Okei, à tout de suite. Me aloitettiin tämä projekti ehkä 2,5 vuotta sitten Aminin kanssa ja nämä aiheet on nyt tällä hetkellä paljon järkyttävämmän ajankohtaisia kuin silloin, kun me tästä alettiin puhua. Je crois que cela commence par un mot de Kaya à propos de 2 cœurs qui battent dans la même poitrine. 2 cœurs qui battent dans la même poitrine. Je crois que c'est une image de naissance. Et je pense que la naissance de l'opéra vient aussi de cette image. C'est comme si quelqu'un trouve un bouton dans la rue et il bâtit un costume autour du bouton. Lammuuden luonnissahan niin mulla oli se aihe jo olemassa ja mä etsin sitten librettistia, joka voisi kirjoittaa mulle tekstin ja mä tiesin, että se pitäisi olla ranskaksi. Ja idea Aminista ei ollut mun idea, vaan Peter Sellarsin idea itse asiassa. Hän tunsi enemmän Aminin työtä ja nyt sitten ollaan ystävystytty vuosien mittaan. Ja kun tuli ajatus tästä uudesta oopperasta, niin se oli ihan ilman muuta, että mä halusin nimenomaan jatkaa yhteistyötä Aminin kanssa. Niin. Oui. Oui, que ça commence d'une manière comme une rêve lointaine et après c'est cassé.
Itse asiassa me alettiin puhumaan siitä ennen kuin oli kysymys mistään tilauksesta ja meitä molempia kiinnosti itse asiassa sama problematiikka, äitiys ja miten sitä voisi kuvata ja toisaalta väkivalta. Le titre de l'opéra, Adriana Mater, évoque une expérience de maternité d'une femme, mais une sorte d'expérience de maternité, de naissance, de renaissance, qui va bien au-delà d'une personne et qui concerne le monde où nous sommes. Il y a une idée de l'accouchement d'un autre monde. Il y a une idée d'une rédemption. Je sens seulement, je sens au cœur un deuxième cœur qui m'entraîne bien. Alors, les demandes, normalement, pour moi, dans ma carrière, c'est quand même minimum 4 ans avant la création. Mais il y a 2 choses qui jouent pour moi. C'est un, le compositeur, donc il a aussi un ductus lyrique, si je peux dire. La deuxième chose, la deuxième démarche est donc bien aussi quand je réfléchis à un compositeur, c'est en même temps, est-ce qu'il y a une histoire qui va nous fasciner ensemble. Donc j'ai pris contact avec elle et puis on a pensé, mais j'ai besoin de quelqu'un qui écrit le livret. Alors pour moi, le livret, c'est une chose dans ma carrière qui a évolué. Je trouve que le librettiste est très important. Et je ne pense pas avoir jamais lu un livret d'opéra avant. C'est-à-dire, probablement que je parcourais au moment de l'opéra pour vérifier certaines phrases, mais mes références sont ailleurs. Mes références sont dans des romans, dans les livres d'histoire, dans tout à fait autre chose. Et donc j'arrive avec un œil très neuf. Que Malouf était un librettiste idéal, parce qu'il écrit des vers très courts et il a la place libre pour l'opéra. Il y a beaucoup de littéraires qui ne peuvent pas écrire un livret, parce qu'ils veulent tout raconter déjà avec leur poésie, leurs paroles. Alors, tandis qu'on doit écrire assez de paroles, mais pas trop, pour que la musique puisse encore prendre place là-dedans. Ce dont je suis absolument sûr, c'est que je n'aurais jamais eu l'idée de moi-même d'écrire un livret d'opéra, mais je pense que c'est bien dans la vie d'être bousculé et que quelqu'un, à un moment donné, vous pousse dans une direction. Et maintenant, je suis content d'avoir découvert cette voie nouvelle. Tämä, mitä me luettiin, musta tuntuu, että tämä on aika viimeinen versio nyt. Aminne oli tehnyt musta hienosti ne kaikki muutokset ja tämän jälkeen se on varmaan vain kysymys tietystä sanoista tai jos musta tuntuu, että joku jakso on todella liian pitkä, niin sitä täytyy lyhentää. Il y avait des incendies, et je n'entendais pas les crissements du feu. Il y avait des visages convulsés, mais je n'entendais ni cris ni gémissements. C'était comme cette adolescence.
Au-delà de la partie. C'est en dehors de ça, dans les limites de la piste. Ça va venir, ça va venir. Ah, mais t'as déjà vachement fait, hein? Oui, Il reste encore quelque part chez. Kun me aloitettiin Aminin kanssa suunnittelemaan tätä operaa, niin aika pian tuli semmoinen struktuuri, 2 näytöstä. Ensimmäisessä näytöksessä 3 kuvaa ja toisessa näytöksessä 4 kuvaa. Eli tämä on se lähtökohta ja tämä on aika selkeänä mun mielessä. Kaikki kestot on aika selkeänä mun mielessä. Mä en yleensäkään voi ruveta kirjoittamaan ellei mulla ole joku semmoinen kamalan selkeä ajatus kokonaismuodosta, vaikka se sitten saattaisi muuttuakin. Alkuhan on tietysti ihan valtavan intuitiivista hakemista, jossa annetaan ideoiden vapaasti tulla ja sitten kun joitain on jotenkin sieltä alitajunnasta melkein saatu kiinni, niin sitten niitä tietoisesti ruvetaan kehittelemään. Kirjoitan ensin noi laulustemmat ja sitten mä orkesteroin ne suoraan orkesterille. Mä en kirjoita koskaan pianopartituuria. Ja mä oon kirjoittanut tätä operaa ihan siinä järjestyksessä, kun se tapahtuu. Ja se on mun mielestä tärkeää, koska ensimmäinen näytös tapahtuu 17 vuotta aikaisemmin kuin toinen näytös. Niin että tavallaan se musiikki kasvaa ja muuttuu niiden vuosien aikana. Yleensä kun mä kirjoitan musiikkia, niin mä koen, että koko mun persona jollain tavalla suodattuu siihen musiikkiin, vaikka se olisi vaan pelkästään orkesterimusiikkia. Ja tässä tapauksessa tietenkin, jos mä yritän luoda mun musiikilla ihmisiä ja eläviä, tavallaan maalata niiden muotokuvaa, niin kyllä mä koen, että ehkä vieläkin voimakkaammin kaikki mun kokemus näistä asioista ihmisenä silloin välittyy siihen musiikkiin. Eli se, että Adrianasta tulee äiti ja miten äänestä sitten se tulee ja mitä hän silloin äitinä kokee, niin tietenkin mun oma kokemus äitiydestä välittyy siihen. Ja sen takia nämä teemat on meidän lähtökohdaksi valittukin. It's like an A vowel and such on an F sharp is fine. Yeah. A vowels are fine right up to A flat A, up to a D. That's not a problem. Yeah. To have this at this point in the composition process, the chance to say what are the roles that really suit me. It's as if I can choose my Fach. And Kaya, of course, heard me in Yenufa, one of my favorite roles ever, of Steva. And so she's thinking in that very much as where my voice likes to sing and likes to lie. And this is, for me, a wonderful privilege that if she's going to write something that is similar in range and vocal color and intensity to something like that, then I know that it's going to suit me and I'm going to be able to give my best performance in the role. So